snoppa. Haavista on tehty näköjään, hyvä. Torstaina on mun ja Touko hauiskilpailu. Okei. Siinä on... Paljon iso toi jo? Otan! 3-7. Mitä heittaammin? Älä noin vauhdilla. Hetkone. Se on varmaan 3-7 kanssa. Sotasapeli. Kova. Virhe tullut tuomarilta. Katoin väärin, eli kummillakin oli 39,5. Mä en ole ihan varmaan kuinka monta yllätystä mulla on. Okei, fannille voi olla kanssa yllätys. Okei. Onks tää Virchi? Joo! Fannikin, mä oon käyttänyt sun kyyneleitä clickbaitina, niin säkin saat yhden. Sun kyyneleitä clickbaitina. Ja Mia kanssa lokin vahkareita. Niin, Siiri Eini on piirtänyt ton logo. Oikeesti? Oo, se on hieno. Mulla on täällä yksi... Mun reppu on lima... Mä olin niin innoissani. Oi. Siis tosta tuli oikeesti, ja tuo lakkikin oli ihan älyttömää. Kato make. Mä tein logilaki. Siiri Eini on piirtänyt ton logo. Ootas komea. Joo, Altalikko minkä se tehtiin. Oi, kauniita lakkeja siellä. MP, miltä tuntuu päässä? Aina hyvä oikeesti. 5/5. Ei. 6/5. Jeesus. Mä oon ihan valmis alkaa sitten. No niin. Liian se. No, ne on niin limaasia. Hullut skillsit. Kiinnitän itteni tohon ja hyppään tonne veteen. Siinä se nyt on. Muljahti aika helposti jalkaa. Ne on siis kahdella tällaisilla perusremmeillä. Ihan niinku normiräpyylät menee kiinni. Niin tällaiset nää on. Hyvin karheet täältä sisältä. Käyttömukavuus 0. Mutta laitan kokeille veteen, miten näillä polski.
lähtiä. Ei saakeli. Liikaa voimaa. Ja paljon mikä oli aika? 18.9. 18.9 vaikka meni heti rikki tää. Perhä. Ota mä yritän. En mä tiedä tämmösen olemassa alasta. En mäkään. Mitä mä tiedän? Seiska. Suomen seiskän huippu-uimari. Veera Kivirinta on melkoinen pakkaus. Damn. Suomen seiskän huippu-uimari. Vähän kyllä kyseenalaista, että miksei meikäläinen oo tässä. Äiti aina sanoo. Tää on mun ottava kuva, hei. Let's go. Ja Mimmu taustalla. Ja Mimmu siellä. Mimmu! Tiesit sä, et sä oot Suomen... Sä oot seiskassa. Niin. Pitää zoomaa vähän. Siis onks sä seiskassa? Siis toi on vanha. Säkin oot seiskassa, kato. Ooo, seiskassa. Eikö säkään tiennyt? Siis mä oon vielä tiennyt tässä. Veera, sä oot niin. Oh my god. Veera, miks et sä oot kertonut meille? No, tää tuli nyt ihan... Te seuraatte kaikkea, mitä mun elämässä... Sisältöä. Kaikki sisältöä. Onko jotain muuta sisältöä, mistä me ei tiedetä? Rempseet some-uimarit. Mitä ne sellaiset on? Ainakaan. En ainakaan mä. Aato muuto. Kerrotko siitä teidän, mikä tää teidän uusi elämäntyyli on? Elämäntyyli? No, voisin mä siitä vähän kertoa. Se on semmonen urheilijahaaste. Pitää käydä kaikissa reeneissä ja syödä terveellisesti ja laittaa 10 puhelin pois ja käydä kylmissä suihkuissa. Ei saa kitiistä. Ei saa kitiistä. Tuo on kovaa. Tuossa mä oon mukana. Ei saa kitiistä. Me jaetaan Virta Vaparin palkinnon tässä päivällä ja sitten illalla varmaan viestiä. Simmiksen. Mä oon aina yrittänyt tilata ton laskea, mä kestän on mennä kerinnyt. Monta kertaa. Ei taas. You just give me a... Ette katsoit videon. Hei, vois mä kääntyä vielä takas? Et. Jos mennään takas. Et. Mua pelottaa. Kai se olis pakko mennä. Panni haastattelu. Jännittääkö? Jännittää. Oota kun pääset tänne. Mitä tää on niin korkee? Mulla on niinku renkaat. Ei vaan silleen... Hello friends. Hello. Hei, muista pistää se. Got your back.
Hyvä kuva. Todellakin. Täällä hiipuu. Moi. Pelkkäinen. Moi. Selviän. Vaikea kuvaa tässä samaan aikaan. Okei, mä en pysty kuvaan. Mä oon muuten hyvin hengissä. Oi, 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 meni. Okei, vitsi, että pelottaa. Ilman käsiä. Ui. Olkaa. No niin. Jos et hyvää pitää. No niin, sit lähtee. Okei. Okei. Saaga menee nyt kyllä aivan uskoton dominanssi. Sieltä lähtee sama. Ristihommassa ei ihan askella sun kohdalle. Tyyppi vaan, näytti jotenkin sellaiset tippuneet jonnekin kuiluun, se vaan molskait sinne. Hei, ei ollut mitään tarkkoja sääntöjä, niin... Mikä? Voititko sä bannin lakiin? Näytä. Tuo pitää kehiys tää, kun sä voitit bannin ihan niinku rehellisesti, niin... Keskittynyt ilme. Tuntuu, että panni ei kauhean hyvää tässä. Nyt! Oi, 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 oi! Kakkosin kolmosjoukkue ei tullut paikalle. No ei se haittaa. Tää on mestari kolme. Kiitoksia. Sä ette nyt nousu kättä. Nääkö jotain aaltojuppia? Ota miten? Joo, tälleen vaan. Top 3 TV-sarjat just nyt. Stranger Things, The Office ja... Love Island UK. Joo, tällä hetkellä. Ai vitsi. Nukkuva jähti. Mikko löysi kirjaa, mistä mä voin ammentaa voimaa mun uinteihin. Taikuuden historia. Nyt sisäistetään kaikki. Bileet tuolla noin. Olli jotain. Verkkaa siellä ilmeisesti. Okei, okei. Tuo mies näyttää valmiilta viisasta rintaa. On ihan kevyesti! Let's go! Se on kisojen viimeinen startti. Ja Mimmullakin viimeinen, uran viimeinen startti. Let's go! Mimosa! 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 Se on strike mat upload, niin missä sinne? Hyvä Mimmo! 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 Come on Mimmo! Verhalko
kiittää katsojia, että katsoo SM-videot. Kaikista kuumimmat ja kuulemmat tyypit katsoo SM-videot. Tervetuloa tänne SM-haastatteluna. Täällä teidän hosti Teemu Vuorola haastattelee huippu-uimareita. Tänään meillä täällä Ronni Brändsar ilman paitaa. Pidäpäs tätä mikkiä hetki. Otetaan hostillekin ilman paitaa. Sukkakeimi on kyllä kummallekin. Näkyykö kameraan siellä? Erittäin hyvä valinta, kyllä supermies. Ei huono. Oudoin uintiaiheinen uni, minkä sä oot nähnyt. No yleensä aina ennen arvokisoa näkee vähän semmoisia outoja unia. Ja se kertoo siitä, että ei vielä valmis. Mutta mä oon nähnyt pari kertaa unta sille, että mä oon lähtenyt uimaan viestissä reppuselässä. Ja sitten mä oon sen uinin aikana ollut silleen, oh no. Toivottavasti mun tiimikaverit ei suutu mulle, kun mulla jäi tää reppuselkä. Tai sitten aina monesti näkee myös niitä, että sulla alkaa 20 minuutin päästä lajia. Sä oot vasta lähdössä niin kuin hotellilta sinne altaille ja sä oot bussissa silleen, apua. Nice. Moi Martta! Saanko hamppari, jos teen Suomen ennätyksen? Miksi? Sä uskot niin paljon muhun. Martta tarvitsi mulle kyytiä, mutta mä oon uskaltanut mennä. Mä menin mieluummin omalla. Ensimmäisen lajin kolmannen erään uimarit. Mä haluan puolustella mun kiukuttelua. Tätä yksi Aave Himoinen liikkeelle uimaseura, kaksi Viivi Hallikainen Kuopion uimaseura, kolme Liina Vapanen Joensuun uimaseura. Jännät, miten se kiukuttelu on aina, kun sä juttelet mulle. Johtuuko se musta? Joensuun uimaseura. Ehkä, okei. Sieltä uusi Suomen ennätys. No niin, Martta. Ja mä hävitin. Hei, mitäs meidän kisaan kävi? Mä hävitin. Hävisit? Vittu, miten paljon voittoa tänään. Suomen ennätys ja Martan kanssa orjoskapaa vinssi. Oi vitsi, miten aurinkoiset ihmiset täällä. And you were laughing to us! Ronni oli tosi vihainen mulle, kun mä peruutin satkun sekkaarin. Mulla on ikävä mä kisoin. Vuoden päästä. Oho, vähän otetaan tästä lihaskuvakulmaa. Ja mä oon sponsseja vai kilisee. Mulla loppuu työt vuoden päästä. Mä voin paljastaa mun masterplanin nytte. Oi oi, nytkö se tulee? Nyt se tulee. Vuoden päästä mulla loppuu työt. Ja mitä laittaa jotain rumpujen pärjimisen videoon? Sitten! Projekti Road to Romania. Tai se pitää aloittaa kyllä jo nytte. Satkun se karissa Romania EM-kisoihin taistelemaan Ronnia vastaan. Ja siellä jompikumpi rikkoo Suomen ennätyksen. Ja se on mä. Tässä näette vanhuksen selän avaruus. Miks tää fanni on laitettu tähän mukaan? Mitä vittua? Teemu ja Teemu näkyy samalta ja Fanny oli vaan pikkutyttö vetämässä kaupungissa. Gridy, kilpailu on vielä täysin auki. Tänä kansain sen päättää. Let's go, Roni! Oh my god! Roni! Roni! Se on ohi, se on ohi. Suomen uunin paras Gridy. Kavi Lindholm, let's go! On se kova. Aivan uskomaton. Herra itseään. Huu! Matka jatkuu.
tämän voimilla viimeisen SM-jakso. Totta. Tuplaa, triplaa, väkkäriä. Aha! Sieltä vaan yllätys pronssille. Vitsi miten läppä, mä huusin kokoontumisessa Emilille, että oi, tänään mä voitan sut. Ja sitten 300 nappaa sieltä mitalin eestä. Ja ei ollut hopeakaan kaukana. Vitsi oli tiukka. Ja ennätys. Kisojen toinen ennätys. Let's go. En tiedä mistä tuo tuli. Oli tosi rento fiilis, niin kulki tosi hyvin. Sitten vielä viimeinen viesti sen jälkeen lomalle. Vahtolan hurja kisaviikko on päättymässä jättimäiseen vapaa-uintiosuuteen tässä ankkuriosuudella. No niin, SM-kisat on ohi. Kiitos, kun katsoit! Kiitos, että olette katsonut tänä vuonna mun videota. Ihan hullu YouTube-vuosi takana. Tuntui tosi oudolta katsoa noita vanhoja klippejä, vaikka Mimmu oli vielä uimassa ja kaikki Lorin kanssa uimahypyt ja Kalle ei ollut vielä lähtenyt jenkkeihin ja tuntui, että niistä on ikuisuus, mutta kyllä ne vaan tämän vuoden aikana tapahtuu. Oli tosi hauska tehdä tällainen kooste kaikista tämän vuoden tapahtumista ja vähän katsoa taaksepäin ja toivottavasti tekin tykkäsitte. Tätä oli oikeasti ihan hauska tehdä. Mutta homma jatkuu ensi vuonna. Mä yritän tehdä teille vieläkin parempia videoita. Muistakaa pistää kanava tilaukseen ja ei mitään, ensi vuoteen. Moikka! Ja kiitos vielä kerran te... Ai, mä oon vähän kipeä.